pikku tiikeri. Eikä, lapset! Kattokaapa ikkunasta. Mitä? Se on sata lunta! Mitä? Ensilumi! Siellähän sataa lunta. Siellä sataa lunta. Mä ajattelin tosiaan ottaa teidät nyt mukaan seuraamaan meidän touhuja ainakin tänään, ehkä myös huomenna. Katsotaan. Ja nyt koska tuolla sataa lunta, niin mikäs olisikaan sen täydellisempää kuin laittaa joulukuusi. Meillä oli tosiaan puheena lasten kanssa, että sitten kun esikoisen synttärit eli isänpäiväviikon loppu on takana, niin sit saa alkaa jouluttamaan ja muutamia pieniä joulujuttuja. Ollaan jo puhailtukin, laitettu vähän valoja ja tietysti poltettu kynttilöitä ja muuta. Tänään on se päivä, kun me laitetaan joulukuusi. Lapset on ottanut tätä niin kauan, joten nyt mä kaivan sen tuolta esille ja aletaan kasaamaan. Mä kävin eilen vähän kaupoilla tätä kuusen laitto- ja koristeluprojektia silmällä pitäen. Mulla oli muutama ihan tosi tietty juttu ostoslistalla, mutta ihastelin tietty samalla kaikkea muutakin. Siis nämä lumisadepallot, näistä tulee ihan lapsuus mieleen. Ja mä siis tosiaan etsin tällaista Baby's First Christmas -joulupalloa, mutta ne oli meidän lähiprismasta loppu. Sitten alkoi joulukuusen kasausprojekti. Tää kasaaminen on vielä ihan kivaa, mutta toista on sitten se, kun tää pitää joulun jälkeen purkaa. Joo, sua ei! Ei! Meillä ei ole ennen ollut tänikästä vauvaa jouluna. Meillä on joulukuusi saanut olla hyvin rauhassa, mutta hän on nyt kyllä vähän sellaisessa iässä, että katsotaan kuinka tässä käy. Ei! Nyt on joulukuusi laitettu, vielä pitää aukoa näitä oksia, se ei ole musta niin kauhean hauskaa hommaa. Ja sitten lapset pääsee myöhemmin koristeleen. Kyllähän tää tuo nyt ihanasti valoa tähän pimeimpään aikaan. Mun mielestä joulukuusen saa ehdottomasti laittaa hyvissä ajoin, että siitä ehtii nauttimaan. Eikö se vauva osaa enää ryömiä? No, äitillä on kolme taloa. Kolme joulupukin taloa. Näetäänkö meillä liian hammaslääkäriä? Täällähän paistaa aurinko. Ei, otetaan me Joshuakin mukaan. Nyt on hammaslääkärissä käyty. Meillä oli tosiaan yhden lapsen hammaslääkäri. Se on kyllä huono puoli tässä syrjäseudulla asumisessa, että omalla kylällä ei ole oikein mitään palveluita. Kaikki neuvolapalvelut ja kaikki muut niin pitää aina ajaa johonkin. Et esimerkiksi nyt me ajettiin puoli tuntia tänne hammaslääkäriin ja sitten me ollaan menossa vielä neuvolan kautta ottaa influenssarokotteet tänään. Joten me ajettiin nyt puoli tuntia tänne. Sitten me ajetaan nyt puoli tuntia kotiin. Ja sitten me ajetaan puoli tuntia toiseen suuntaan neuvolaan. Ja sitten vielä puoli tuntia kotiin. Paimmin näitä onneksi sattuu tälleen samalle päivälle ja yritän aina silleen keskittää, että olisi sitten niin kuin muutakin asiaa kaupunkiin samalla kun käy jotain tällaisia hoitamassa, et ei tulisi ajeltua ihan joka päivä. Nyt on kotiuduttu. Neuvolareissultakin käytiin tosiaan hakemassa influenssarokotteet. Ja ihan tosta noin vaan kertyi vähän reilu 100 kilsaa ajoa tälle päivää. Kyllä maalla on mukavaa. Nyt me kohta syödään ja sit meillä olisi illan ohjelmassa lapsilla kuusen koristelu. He on ottanut koko päivän, että pääsee kuusta koristelemaan. Mä lupasin, että illalla voidaan koristella, niin nyt päästään laittamaan joulua. Nää on ihan mun suosikit. Mulla on kaikille lapsille nää. Ja nyt mun sisko oli käynyt tänään ostamassa meidän Kuopukselle, kun meidän lähiprismasta oli tosiaan loppu. Niin nyt on kaikille lapsille. Otatko kuvan meidän valmiista joulukuusesta? Voi pieni! Mä oon istunut nyt tässä illoista tietokonehommissa, kun mies tuli töistä kotiin. Nää ei nyt tunnu tekemällä loppuvan, mutta se mitä mä halusin teille kertoa on, että mä listasin just blogin puolelle
parhaat joulukalenterit. Eli jos etsit vielä tälle vuodelle joulukalenteria tai kaipaat vaikka vinkkejä lasten itse tehtyyn joulukalenteriin, niin täältä löytyy. Pieni Airi. Kyllä. Joo! Mennään, mennään! Hyvää huomenta. Tai en tiedä, onko tämä enää huomen, kello on jotain 10. Mutta kuitenkin meillä on tänään kerhopäivä. Yksi lapsista meni kerhoon. Ja yleensä mä käyn tällä välin sitten salilla tai juoksemassa tai jotain muuta, vähän niin kuin nautin omasta ajasta. Mutta nyt mulla on kurkku jotenkin vähän kipeä, niin en sitten viittinyt mennä salille, joten mulla on täällä kaksi pienintä vaunuissa nukkumassa ja ollaan sitten vaan vähän kävelyllä. Mutta ihan kiva tääkin on, saa vähän raitista ilmaa ja omaa aikaa ja voi kuunnella podcastia samalla. Sitten mä mietin, että täytyy ehkä käydä apteekista hakemassa jotain strepsilsejä tai jotain muita kurkkupastille ja sais vähän helpotusta. Nyt on kerhosta tultu kotiin. Mä kävin Nopsaan samalla kaupassa ja siellä apteekissa. Mä kävin ostamassa teetä, koska join viimeisen tästä mun lemppari piparkakkuroibosteesta. Ja sit mä näin tällaista glögiteetä, niin se piti ostaa testiin. Ja sitten leipää, koska oli punalaputettua. Mä ostan aina, jos kaupassa on punalaputettua leipää. Ja sit ihan hetken mieli ottaa sitä nuudeliapussi. Laitetaanko ne sinne teepurkkiin? Tänne laitetaan. Joo. Tonne mahtuu ainakin. Mahtuuks tonne vielä? Ja siis leivästä puheen ollen tää reissumiehen rosmariini merisuola leipä on ihan sikahyvää. Ja siihen sit vielä kananmunaa päälle, niin ai että. Nyt kaikki keinot käyttöön, että ei iske flunssa päälle. Vihersmoothie, missä on inkivääriä, appelsiinia, banaania, pinaattia, viherjauhetta. Heraproteiiniin. Kaikkea hyvää ja terveellistä. Teetkö sä kerhossa hienon kruunun? Joo. Onko äiti tehnyt hyvää vihersmoothiea? Elia käski äitin soittaa hammaskeijulle. Se huutelee, kun se luulee, että hammaskeiju soittaa. Oliko se hammaskeiju? Ei. Hänkin suvaitsi herätä nyt about 3 tunnin päiväunilta ja hän on iloinen! Joo! Otako tätä? Pitäisikö syyäkin? Tiedättekö, nyt tilanne on se. Mä aion leipoa ensimmäiset joulutortut tälle vuodelle, enkä mitä tahansa torttuja, vaan mä kokeilen laittaa niihin tätä sekä vaniljakreemiä. Mä toivon, että näistä tulee hyviä. Täällä on torttutaikinat jo sulamassa ja kuvaan tästä myös Reelsin. Tosta vaan painat. Noin. Siinä olisi nyt vuoden ekat joulutortut. Oi vitsi, näyttää hyvällä. Ja täytteenä on tosiaan näitä. Oli meinaan hyvää. Ei kauaa kestänyt, että oli tortut syöty. Maistui mulle sekä lapsille. Ja nyt vielä yksi nopea homma ennen kuin mä lähden kynsihuoltoon pitkästä aikaa. Niin nyt ennen sitä mä asennan Nopsaan nää. Mä ostin Klaas Olssonilta tällaiset älypistorasiat noihin meidän joulutähtiin tonne. Koska siis noin aivan ihanat noi tähdet. Mutta ne valaisee yllättävän paljon. Ja sit mun mielestä vähän ehkä hölmö pitää niitä yöllä päällä. Toistaiseksi lapset ei ole tosin häiriintynyt siitä valosta, mikä noista tulee, mutta mä ostin nyt kuitenkin niihin tällaiset pistokkeet, mitä voi puhelimella hallita, niin ne saa sitten sammutettua kännykällä näppärästi. Ja mä ostin samanlaisen tällaisen tonne makkariin meidän tuohon valoverhoon.
nämä vaikuttaa ihan supernäppäriltä, niin nyt mä laitan nämä nopsaa ja sit lähdetään. Saaks tän muodossa tostakin? Tadaa! Ja sama toiselle. Näppärää. Nyt on kynsihuollossa käyty. Munhan siis piti tietysti näyttää teille heti uudet hienot kynnet. Mutta täällähän on ihan pilkko pimeää, joten enpäs näytäkään, vaan ajan kotiin ja näytän sitten. Eli tässä näkyy vielä mun kynnet ennen kynsihuoltoa ja tässä kynsihuollon jälkeen. Täällä on menossa joululahja toivelistojen rakennus. Sieltä löytyy meikkisalkkua, slaimia. Katsotaan kuinka monta toivetta löydetään.